Tervetuloa seuraamaan Pohjois-Karjalan avoimien takaysiä. Ja mä oon Makkosen Mikko ja vieressä istuu. Niin Valsen Ville. Joo, täällä 3 heiton ero kärkipaikasta ja sitten tuleekin vähän enemmän. 11 heittoa on sitten väliä ja 3 heittoa kolmas paikkaan. Ja lähdetään pelaamaan perusleiskan takaysiä eli väylä numero 10. Tämä on jo sitten niin kilpailuväylä numero 12. Tuonne oikealle kartava metsässä oleva tiepohja, jota heitetään. Ja Sammi pelaa vähän tuonne rinteeseen vasemmalle. Se ei tainnut oikein osua mihinkään, että se meni noista puista läpi. Että tuli mittaa aika paljon kuitenkin, että varmaan aika varma paari, mutta birdie on kyllä pois melkein luvusta. Joo. Mikaelille näyttää aika hyvälle. Pikkusen ehkä sisälle kartaa. Mutta näytti aika pahalle, mä sanoisin lopusta, kyllä lopusta, mitä tapahtuu. Tämä näyttää pahalle, kun sitä katsotaan joo, liian pitkään. Ei voi olla liian hyvä. Jounilla jää vähän kripparia. Sekin lähti roolimaan. Kerkesi jo kääntää päänsä pois tulta. Että... Jessellä Cannell Foray ja se näytti aika hyvälle. Ehkä vähän feidaa liian siis hyvällä, paljon oikealle. Hyvällä tavalla pehmeän näköinen heitto. on varmaankin aika lähellä väylää se Jesse. Tämä näyttää katastrofille nyt. Tämä on nyt aika hirveä. Voiko tältä pelata korille? Tuossa ehkä näki, että ei voi palata korille, ja tuo oli ainut oikein. Joo, niin on kokenut pelaaja, no, että on pitkään pelannut ja tajusi tilanteet. Nyt pitää niellä se, että tästä tulee se nelonen. Ja nyt jäi muuten siihen nelosenkin vielä työt. Joo. Ja sillä on tyhjää korin takana. Tästä tulee vitonen. Näin siinä käy tällä välillä. Äkkiä pyörähtää metsäväylillä. Yksi virhe saattaa johtaa toisen hyvin nopeasti. Sammilla, onko tässä ihan oikeasti runi tältä ylhäältä? Kyllä aika rohkea heitto, se ei kyllä heittää vaan alle. En tiedä. Kyllä se vähän runilta näytti. Oli ehkä ainakin huono layoutti oli, jos se sellainen. Ja Mikael oli rollannut alas asti. Sammilla on muuten tullut tosiaan laskansa. Joo, täällä on Sammi ja putteri. Upsi. Joo. Hyvä heitto kyllä. Kyllä. Tosi huono tuuri kävi tuossa Sammille. Jessellä olisi nyt mahdollisuus ottaa yksi Mikaeli. Ja... Hui hui. Se oli aika vähän huono putti kyllä. Joo. En tiedä, oliko edessä jotain, mutta oli kympiringin sisällä ja Jesse yleensä niistä paikoista kyllä laittaa. Hmm. Nyt joutuu tyytymään paariin. Joo, täällä ei tuulekaan tällä puolella. Ja Reisi saa kyytiä kyllä tuossa kiekon kannesta. Joo, no siis sinähän käy nyt niin, että Mikael otti bogin, eli Jesse saa kuitenkin siinä yhden heiton niin kuin hengähdystä tuohon. Joo. Mikael oli etuisillä ottanut todella kovaa, tai ensimmäisellä 11 välillä tosi kovaa kiinni. Joo. Tämäkin yllättävä 3,3 keskiarvolla on pelattu tämä väylä. Että tämä ei kuitenkaan pitkä väylä ole, tekninen totta kai. Kyllä. Jos se heitto osuu siihen väylään, niin se tuntuu todella helpolta väylältä, mutta sitten kun se ei osu, niin siitä voi tulla tosi hankala. Joo. No sitten 59 metriä korkeusero jonkun verran. Tämä on todella jyrkkä ylämäki. Forellahan tässä päästään parhaiten korille, kiekon pohja eillä päästään silloin tuonne rinteeseen ländäämään, mutta tarvii olla semmoinen, saan 20 metrin käsi, että tuonne kämmenen heittää. Sammilla sellainen varmaan löytyy. Ja, kyllä, pikkusen kantilleen taitaa. Nyt kyllä lähti alas. todella paljon tuli kulmaa ja se lähti vähän ehkä rollaan siihen. Mikael heittää backeria, mikä vaatii kyllä kans aika paljon löylyä ja... Ja jos se kesti siellä, niin pikku läpsyt tuli. Joo, se kyllä se varmaan ylös asti joo, meni. Backeri vaatii vähän enemmän tuuria, mitä sekään menettää. Et silloin tullaan kuitenkin kantilleen alas. Ja sillä niitä rollieste-puita on tuolla rinteessä, niin kuin tästä näkyy. Mutta se, jos kantilleen saadaan alas tuonne, niin kyllä se herkästi tulee sitten ihan koko rinteenkin alas. Tässä näkyy aika hienosti tämä rinteen jyrkkyys. Että se on ihan niin kuin, jopa hankala nousta ylös. Eli... Joo. Miten se voi jäädä tuohon? Sammilla on aika hyvällä paikalla. Hyvällä paikalla. Pikkusen puu joustaa jalan alla. Ei ihan tukevin heittopaikka, mutta hyvällä paikalla. Jesse ottaa paarin pois ja samoin Jounia. Mikael ottaa pirkon. Kyllä, birdi Mikaelille. Eli... Olen nähnyt noin hyvää avausta tuohon. Joo. Helppo se sitten on. 3 heittoa taas eroa. Joo.
No sitten toinen lyhyt väylä, tosi kapea, korotettuun koriin heitetään aika paljon varmaan hyppyputilla tai ihan normaaliputilla. Tyrkätään kiekkoa tuonne alarinteeseen. Noin, pikkuputti vaan ja alle, korjalle. Joo. Mikähän tekee me tuskaillaan tätä väylää. Hieno suoritus kyllä. Jessellä kääntyy vähän yli ja aika hyvin ui puitten välistä, mutta tuota jää ehkä vielä vähän tekemistä siihen. Polvifore. Harvinainen heitto. Pikkasen tota feidaa tuonne oikealle ja osuu puihin ja jää kyllä aika kauas vielä korista. Joo. Tämä kärkikortti ja varmaan top 10 tästä kyllä haluaa sen pirkon. Jonilla oli melkein hollarihaku. Joo, se oli korinkorkusena, mutta silloin se kyllä yleensä menee sit myös pitkäksi. Tuonne. Joo, ei sitä silloin yleensä pirkkoonkaan pelata, että jos se liittää korin ohi. Sammilla tuommoinen hysseputti aika kaukaa ja alamäkeä ja jää vielä pikkutesteri sinne. Joo, Jonilla on kaukana ja tuossa on puuoksia välissä, mutta vielä sieltä joku väli löytyy. Liikaa, aika rohkea yritys. Joo. Jessillä birdiputti. Kyllä. Ja on tuossa vähän kumun päällä oikealla puolella, niin ei tarvi ihan niin ylös putata. Jaa. Ehkä se oli sivussa sitten vähän. Oli se ylhäällä sivussa jonkun verran. Joo, niin ei, par putti ei uppoa. Joo. Se oli vähän liian pitkälle mennyt toi. Birdihaku. Sammy ottaa kuitenkin paarin sieltä. Kyllä. Tuossa on hyvä paikka olla, no, mutta ei näin lyhyenä ihmisenä, mitä me ollaan. Ei tosta, pikkusen kauempaa mielellään. Tuosta vähän kauemmas voisi jättää, mutta Mikael hoitaa homma ja ottaa sen birdin ja kyllä. Taas kaventuu ero. Joo, tästä tulee jännä kisa ihan loppuun asti. Yes, siellä vähän jo niinku hartiat siellä nytkähti, että tuota. Joo, tässä näin pääskään? Joo, tässä on kuitenkin toi väylä oli neljänneksi helpoiten pelattu väylä ja sitten tullaan kolmanneksi helpoiten pelatulle väylä. Eli tässä on tämmöinen pikkusen välikevennys. Tämä kolmanneksi helpoin. Joo. 2,9 keskiarvolla nämä molemmat väylät on pelattu. Joo. Pelattu sitten avoimessa luokassa. Tämä on ehkä sellainen väylä, missä bogeja harvemmin tulee. Että tuota, että ei tämä nyt mikään maailman helpoin birdie ole, mutta tuota, bogi vaatii jo sitten jonkunlaista epäonnistumista kyllä. Joo, ei tässä kun 10 bogia on avoin ryhmä heittänyt 30 paaria, 15 pirkkoa ja yksi holari jopa on tullut tähän väylään. Myös tuohon edelliseen väylään. Joo. Se meni kyllä oikealle. Vähän lähtee oikealle aika ylös, mutta jos ei osu mihinkään, niin kyllä, tulee hyvää paikkaa. Kyllä se sieltä paikkaa, tuli. Varmasti. Sieltä se vaan feidas metän keskeltä ja Sammykin naarattaa. Voitte kädet ylös. Joonilla. Hyi. Ei se noin huono heitto ollut, ei. Mikä toi lopputulos on nimittäin ihan karmea. Taisi osu tuohon keskipuun oksiin ilmeisesti. Ja siellä kuitenkin. Jossain. Joo, ei kyllä sieltä joutaa hakemaan ihan yläkautta linjaa. Aika lailla namuheitto. Hieno pelastus. Spar on vielä mahdollinen. Kyllä. Mikael pistää vaan alle ja nyt katsotaan, pystyisikö Jesse tässä nappaa sen yhden heiton taas takaisin. Joo, tälle osiolle kannattaisi kyllä hyödyntää ne pirkkupaikat, että Mikael tulee kovaa takaa. Kyllä. Jesse painaa kaasua. No niin, nyt oli tutun näköistä puttaamista. Joonilla on täällä par save vielä mahdollinen, se oli kyllä aika hyvä. Todella hieno kakkosheitto. Seitsemänpäinen galleria kattoo sieltä mäen päältä. No. Hui, kun meni vähän ylös, mutta jäi onneksi. Sammy otti sen birdin siitä, vaikka vähän tuurilla tulikin oikein kautta. Kaikki lasketaan. Kaikki lasketaan, jokainen heitto. Jesselle ja Sammylle birdit siinä. Ja. Joo, kolme heittoa taas ero kärkipaikoilla. Muut paikat näyttää, että kolmas paikka on aika selkeä, ellei takaa tulla sitten. Kakkoskortista. Sitten mennään alamäkeen isosti, väylä numero 14 ja 130 metriä reilut ja auttii tuolla vasemmalla. Joo, lippu näyttää täällä olevan aika suorana, eli silloin kun tuolla avoimilla väylällä tuulee lentokentän suunnata, niin täällä ei yleensä hirveästi tuule sitten, vaikka ollaan isoja korkeuseroja. Jessellä hieno fore pelaajana, niin aika,
aika vahvoilla tällä väylällä, että pystyy kaikissa tuulissa heittää tuonne vähän autisuuntaan ja sieltä sitten varma feidi koria kohti. Tässä on kaksi varoittavaa paikkaa, vasen ja oikea. Mä oon yllättynyt, että vähän oikealle. Samu ei heittänyt forea, että Samulla on vahva foreja. Lähti bäkkärillä kuitenkin hakemaan. Joo, tuolla vasemmalla tuo autti vähän vaan, niin että se tyypillisesti bäkkärillä sitten pikkusen liikaa varmistellaan sitten niin, ja käännetään niinkään sitten tuonne oikealle. Se on hyvin tyypillistä. Oikealle, että veikkaan, että ei tuuli ehkä kuitenkaan niin paljon vaikuta. Vaikka tässä nyt puuoksat vähän heiluu, mutta tosiasiassa se tuuli vaikuttaa loppujen lopuksi aika vähän. Mikaelkin heittää bäkkäriin. Tämä on yllättävää. Kyllä nämä kaverit pystyy kyllä foreen ihan helposti tuonne heittämään, että siinä on alamäkeä ihan reilusti, että ei tämä pituuden puolesta tämä ei ole mikään ongelma. Mutta aika tiukkaa linjaa pelaa Mikaelle. Mutta aika pitkälle tuntuu vaan menevän siellä. Kyllä, ei näy kamerassa vielä. Mutta Eikä kyllä ihan tyytyväinen varmaan ollut, mutta siinäkin oli ehkä pieni tuommoinen varmistelu, että se ei sinne auttiin mene. Kyllä. Jossain takaraivossa se aina nakuttaa tällä väylällä. Jooni lähtee reilusti hakemaan iso linjaa, mutta pikkusen liian alivakaa kiekko. No, jos Sammy on kauimpana, niin ei tässä nyt kenellekään kovin huonosti käynyt. Että kaikki on pelissä ja se kolmosta kaikki vähintään. Tästä pelaa. Kolmosen aika helposti ottaa näiltä matkoilta, kun ei ole tuo metän sisällä. Jounikin on tullut tähän keskelle väylää, vaikka se meni ihan rolleriksi varmaan. Varmaan on rollannut tuolta. Oi vitsi, tosi lähellä. Osuuko rauta? Pelti? Kyllä. Ei, ja sieltä tulee sitten raju. Jos oli avausheitossa tuuriin, niin sepä otettiin nopeasti takaisin. Se näytti vähän lay-upilta. Joo, ei, miksi ei haeta? Miksi ei haeta, en ymmärrä. Selostuskopissa haettaisi kyllä. Joo, mutta kättä nykii jo täällä. Jees, kyllä. Sieltä tuli birdie Sammelle. Nyt pikkusen lippukin heiluu tuossa. Eikä tullut, mitä mä puhun, ei todellakaan tullut. Se oli parputti. Jesse on birdie putilla tässä. Joo. On kyllä nätti ollut tuo Jesse avaus. Siinä ruvetaan pelaamaan jo. Pelaamaan jo hyvää kaulaa sitten muihin tämmöisellä väylällä birdiä. Niin. Neljä heittoa väliä. No sitten tullaan väylään 15. Tyypillisesti yksi helpoimpia radan väyliä. Nyt ollaan seitsemänneksi helpoiten pelattu tämä 4.1 keskiarvolla. On mandokin edettävänä tuolla rinteessä ja tyypillisesti heitetään joku midari tai putteri tuonne alas. Ja sieltä pelataan joko fore tai rystyheitto vähän pelaajan taipumuksiin. Joo, se tässä on, että olipa fore tai backeri, niin se on kuitenkin yleensä joku hidas kiekko, että midari on se maksimissa, että se saadaan pysymään tuossa tasaisella. Ja aika hyvällähän nämä näyttää. Hyvälle näyttää kyllä. Jouni oli äskeiseltä väylältä ottanut tuplabokin kuitenkin, että meillä on ilmeisesti jäänyt taas muutama heitto siitä välistä. Ja vaikeudet jatkuu. Tämä on paha paikka. Tämä ei ole, hyvä. Tämä on todella hankala paikka. Ja siinä on vielä. No meni mando, meni oikein. Siinä oli riskinä vielä heittää tuosta mandosta ohi, mutta kaalu on pikkusen liian pitkällä, mutta hyvin kyllä hanska. Ei ole yhtään liian ei ollut pitkällä. Yhtään liian pitkällä. Oli oikein hyvä. Se on normaali heittäjälle. Sammu on ehkä pitkä. Hieman, niin kuin, että joutuu heittämään tuon pikkunäreen tästä oikealta puolelta. Ja pikkunaksu, että se on niin kapeaksi menee sitten tuolla tuo kulma, että pitäisi niin pystykiekko. Tämä on hyvä paikka. Se oli virhe kyllä, että se oli aika perusheitto Jesselle tuo. Ja vähän liian flättinä lähti vaan liikkeelle kiekko. Ja nyt jäi puttiin aika paljon. Tässä on semmoinen 15, olisiko? No ei jäänyt liikaa, jäi silleen sopivasti sitä puttia. Se on paljon katsoja ystävällisempää tällainen. Hei, huomasitko tuossa, niin siinä oli Jessellä pikku fistbumpit. Kyllä siinä kuitenkin ehkä tiesi, että tämä voi olla aika tärkeä tässä vaiheessa kisaa ottaa tuo. Kyllä se edellisellä väylällä, kun sai yhden ja tässä kyllä saa naulat tuo, niin tekee vähän semmoista statementtia. Että joo. Ai. Ei nyt uppoa. Nyt on Jounilla
muutamia epäonnistumisia ja on kyllä kaikki mahdolliset kimmokkeet mennyt niin kuin väärään suuntaan. Ja Pionilla sitten, kaksi tosi hyvää kierrosta, mutta tässä tällä kierroksella on sitten ollut myös huonoa tuuria. Ja joo, siinä on monesti, että asiat alkaa kasautua sitten, että kyllä. Sitten ei oikein mikään onnistu. Tämä on vaan niitä kierroksia, mitkä sitten pitää unohtaa. Paitsi tietysti ne tulee tänne YouTubeen ja niitä voi sitten katsella täältä. Kyllä. Että se unohtaminen vähän vaikeampaa aina. Mutta todennäköisesti sellainen kierros, joka ei sitten muissa historiikeissa näy. No, ei tietenkään. Viisi heittoa eroa. Aika ratkaisevalta alkaa tuntua jo tässä vaiheessa. Väylä 16 on suora ylämäki, korkeusero 20 metriä, eli saa kuitenkin heittää melko kovaa, vaikka noin lyhyt väylä on. Se näytti täydelliseltä, että tuli feidi lopussa ja sinne kummun päälle tai tuon mäen päälle. Kohti valoa. Ui, nyt näyttää ongelmilta. Joo, se onneksi tuli vähän siltä, että varmaan ulottuvana pelaajana Mikael eiköhän Hansa kattoon kuitenkin korille. Sammy näytti flippaattava just sopivasti tonne ja Jounilla vaikeudet. Pikkusen oikealle jää tämäkin heitto, että niin kuin se edellinenkin drive. Mikael ei ole tullut varmaan kuin 15 metriä korista, että on todella lyhyeksi jäänyt tuo. Tai heittopaikasta. Tai joo, heittopaikasta kyllä, joo, korille oli vielä matka. Nyt tapahtui jotakin hyvin omituista tuossa Jounin heitossa. Kaikki fribaajat tietää tämän tunteen. Jokaisella on ollut joskus tällainen kierros, kun asiat alkaa menemään näin. Ikävästä on katsoa, mutta toisaalta sen tietää, että ei ne merkkaa mitään. Että kannattaa muistella niitä hyviä kierroksia ja jättää nämä oman arvoonsa. Mikaelilla par putti ja se vaan kääntyy bogiksi. Joo. Ja Jesse on birdie putilla. No, tässä alkaa olla niin kuin viimeisen niitin paikka. Toki väyliä on vielä jäljellä, mutta erot alkaa olla aika isoja. Joo, kyllä. Ja varman näköistä on. Some birdie, yes. Kyllä. Se tuntuu ihan hyvältä, sekin. Joo, Sammy pelaa kolmatta hyvää kierrosta tähän kilpailuun. Ja saa olla varmasti tyytyväinen kyllä kokonaisuutena. Joo, Sammylla on vielä tässä, että voittokamppailu on toki karannut jo ajat sitten, mutta Sammy vääntää sieltä sitten kakkoskortin kanssa kolmossijasta, että jokainen heitto ratkaisee vielä, että täytyy taistella ihan loppuun asti. Joo. Sitten pitäisi olla tälle porukalle kanssa suhteellisen simppeli, 79 metriä. Tämäkin on keskivaikea, kymmenenneksi vaikein väylä. Eli ei nyt ihan jokainen heitä pirkolle, 3,1 keskiarvolla. Vaikka näin lyhkäisestä väylästä on aika yllättävää, että on niin vaikea. Joo. Mutta ei näytä kärkikortille ainakaan ihan helpolta tämä väylä. Yksikään ei ole vielä ihan siellä korilla. Yllättävää, että heittävät rystyllä. Että kyllähän tämä niin kuin kämmenellä, jos haluaa milliä heittää, niin kämmenellä tämä pitäisi melkein lähteä pelaamaan. Että rystyllä pääsee sinne sanotaan kympiringin ulkopuolelle tyypillisesti. Oli kyllä tämän tason heittäjille niin nyt aika luokattomia avauksia, että ei ollut yhtään, niin kuin, yhtään oikein paikoilla. Kierroks alkaa olla lopussa. Alkaako tulla sitten semmoista pientä varmistelua myös sitten noin niin kuin henkisesti siellä, että pelataan? Ja pitkä viikonloppu alla, paljon kierroksia tässä ja siinä nyt pitäisi vaan pystyä vielä pitää keskittyminen kasassa ja hoitaa vielä nämä vikat väylät kunnialla. Sieltä tulee paarit kaikille. Eli meni se sen keskiarvo. Meni keskiarvo alle kevyesti. No sitten on jäljellä enää yksi väylä ja tämä on kolmanneksi vaikeiten pelattu väylä. Suora 200 metriä, 205 metriä, par 4 ja oikealla ja vasemmalla molemmilla puolilla on vähän huono olla. Onko tässä putteri Jessellä käessä? Kanne lähtee siitä. Semmoinen satkun kannelle varmaan tarkoituksena heittää. Joo. Ja sinnehän se menee. Aivan. Tosi, ehkä lipsahti tosi vähän yli 100 metrin. Foremielle hyvin tuonne vasempaan laittaa, että kakkosheittoa pääsee hyvin sieltä heittää. Ja tässä taisi olla niin, jos oikein muistan, Sammy tarvitsisi tästä paarin ainakin, että olisi vielä se kolmossia.
hanskassa. Voiko tämän tulkita, että se on mennyt? Ei se vielä ole mennyt, kyllä tuosta vielä voi sen paarin tehdä, mutta se vähän vaikeutui nyt. Joo. Tosi hienossa kelissä saadaan pelata nämä viimeiset väylät. Aurinko paistaa, ei tuule täällä, ei sadaa. Joo. Tässä vaiheessa oli myös galleriaa jonkun verran tullut, että siellä oli pelaajia, jotka oli lopettanut oman kierroksensa, niin kävellyt jo sitten seuraamaan. Että Sammy on päätynyt tänne vasempaan reunaan. Joo. Katos. Joo. Kyllä se väylään taisi jäädä. Eli tuosta korille ja putti sisään, niin kolmossia olisi vielä niin kuin omissa käsissä. Joo. Tuo vaikka tuossa näyttää, että tuollakin paljon aukkoja olisi, mutta kyllä sieltä joutuu vaan pelaamaan väylään. Se on siinä sitten heittämässä kakkosheitto. Tämä on kiva paikka tämä, kun ollaan 110 metriä tultu ja keskellä väylää ollaan. Aika nätti heitto. Stiletta lähtee siinä, mutta vähän lopussa. Joo. Menee pitkäksi itse asiassa. Joo. Ja feidaa pikkasen tuonne oikealle. Mutta tietää tuossa vaiheessa, että tässä ei tule enää ylläreitä. Ei tule enää. Sillä ei ole väliä, että meneekö se putti tuolta sisään vai ei. Mikaelilla karkaa nyt jonkun verran. Että pikkusen jää sormeen. Jouni on vähän ulkona. Ei pahasti, mutta joutuu vähän kierrättelemään. Siellä. Maksun vakaampaa kiekkoa. Niin. Ja nyt täytyisi päästä korille. Ainakin putille. Hyvin tulee kyllä. Todella hyvä. Se osui johonkin oksiin siellä vähän. Joo, vielä jää tuommoinen. Olisiko vajaa 15 metriä putti? Sitä luokkaa. Ehkä joku 12. Mikael pistää alle ja Samyn pitäisi nyt saada tämän sisään. Täysin hiljasta. Ei ole tarpeeksi. Kyllä se varmaan pieni pettymys kuitenkin tämä kierros, että tämä oli Samyn huonoin kierros, mutta muut oli. Kaksi ekaa kierrosta oli tosi hyviä. Eihän tämäkään huono kierros. No ei huono, mutta verrattuna niihin. No. Jesse jättää vielä, että saa putata viimeisenä. Showmiestä. Joo. Eikö se ole melkein niin kuin sääntö sillä lailla, että se pitää jättää? Näinhän se on, joo. Ei se kyllä viimeisenä nyt puttaa kuitenkaan. Tässä vielä muut. Joo, pari korttia ja voittikset taskuun. Hienoa kierrosta sieltä. Jessellä tässä -6 kierros, Mikael -7, Sammy pari kierros ja Joonille sitten vähän plussaa, +12. Eli tässä Jesse ja Mikael molemmat yli tonnin reitattuja kierroksia. Ja kaiken kaikkiaan koko Pohjois-Karjalan avoimet, niin Jessellä keskiarvo rating kierroksessa 1029, Mikaelilla 1011, Sammilla 979 ja Jounilla 942. Joo, siellä Pyry Järvinen tosiaan nousi Sammen ohi tuossa viimeisillä väylillä, että Samme olisi tarttanut sen tasapeliin sen paarin vielä tuosta viimeisestä. Ja Ville Henttonen Savonlinnasta, Samu Kesonen Joensuusta ja sitten Joensuun Jaatiset, no Toni toki Jyväskylässä nykyään, ja täydentää sitten kärkisakkia. Kyllä, mutta tällainen Pohjois-Karjalan avoimet 2019 ja hyvä määrä oli pelaajia 154 kappaletta. Toivotaan, että ensi vuonna meillä on saman verran, eli pistäköhän ilmoittautumisia sisään heti, kun kisakoneeseen saadaan ilmot menemään. Joo, ensi kesänä nähdään Joensuussa. Kiitoksia, kun seurasitte.